miten tämä Ryokan-projekti on saanut alkunsa? No, niin. No siis mullahan on ollut jo pidemmän aikaa kaikenlaisia erinäisiä, ainakin niin kuin omasta päästä kaikenlaisia projekteja. Ja sitten mähän olen kirjoittanut paljon runoja aikaisemmin. Ja sitten mä olen treenannut laulamista ihan laulutunneilla erikseen, ilman mitään varsinaista tavoitetta muuta kuin omaksi iloksi. Ja sitten tuossa pari vuotta sitten tuli sitten semmoinen pieni ajatus tuon Soidinahon Jonnen kanssa, että mitäs me tehtäisikin, kokeillaan tehdä jotain biisejä. Että jos vaan niinku kokeillaan, että lähteekö, voisiko tehdä sillä lailla, että on niinku lyriikat jo valmiina ja tehdään tavallaan sitten niiden pohjalta sit kappaleita. Ja kyllähän se sitten ihan onnistui. Ja siitä nyt sitten edelleen tehdään samalla metodilla. Nyt on vähän sit koko pitkälle albumille, niin biisintekijöitä on enemmän, mutta edelleen sama kaava, että runot on valmiina ja biisit tehdään ja sitten valkataan, että mikä olisi hyvä siihen ja sovitetaan sitten runosta lyriikka. Miten nopeasti se silloin sitten lähti siitä kokeilusta, että miten äkkiä se sitten meni, että okei, tai huomasit, että okei, että toimii? No, me sovittiin siinä aika pian yksi viikonloppu sitten, että tehdään yhdessä juttuja. Ja sitten kun me huomattiin, että no tästähän tulee juttuja, niin sovittiin toinen viikonloppu ja sitten vielä yksi. Niin kyllähän se sitten siitä lutviutui aika hyvin. Toi eka EP Black and Sky ilmestyi maaliskuussa tätä kuluvaa vuotta ja cover EP:tä pitäisi pukata ensi kuussa. Niin ensinnäkin mistä idea cover biiseille lähti? No, coverit on mulle aina ollut hyvin lähellä sydäntä siinä mielessä, että periaatteessa kaikki, mitä mä oon oppinut ja mitä mä tuohon niin kuin laulujuttuunkin on lähtenyt alun perin, niin mä oon oppinut matkimalla muita, kaikkia mahdollisia eri tyylejä ja laulajia ja kaikkea, että se on niin kuin semmoinen. Ja sit mä tykkään hirveästi reenata just silleen, että mä opettelen muiden biisejä. Ja jotain, missä on joku kiinnostava melodia tai joku tekniikka tai joku, niin mä haluan opetella ton ja sit sillä lailla mä yleensä teen. Et käytän tosi paljon aikaa ylipäätään siihen, että mä laulan muiden biisejä. Ja sit ihan eka kokeiluhan alun alkaenkin Spotifysta edelleenkin löytyy Covers 1, jossa on ihan vaan pari biisiä. Ja sit me ajateltiin, että no semmoinen kiva välipala voisi tähän ennen koko pitkää levyä olla sitten tämmöinen toinen tuleminen Covers 2. Että nämä on nyt tehty sitten ton Liekkalan Teemun kanssa, nämä coverit. Joo, onko nämä biisivalinnat tuttui näistä treeneistä vai miten tällä kertaa valikoitu? Joo, on. Että siinä nyt vähän ajateltiin, että mitkä voisi olla aika silleen erityyppisiä, mutta kuitenkin mistä saisi niinku semmoisen hauskan kokonaisuuden. Että joo, on tuttuja kappaleita. Että se Sian kappale oli vähän vieraampi, että sitä mä en ole itse ihan hirveästi laulunut, mutta sitten kun mä ekan kerran lauloin semmoinen silleen, että joo, kyllä, tämä on mahtavaa, tehdään tästä. Et se oli Teemun idea se, mutta ne kaksi muuta oli sitten mun idiksiä. Sä mainitsitkin ton täyspitkän, että sekin on työn alla ja luin internetistä, että demot alkaisi olemaan valmiina, niin mistä sä oot tälle vuodelle löytänyt tuollaisen luomisen vimman päälle? No, en mä oikein tiedä. Se on vaan, kevät on aina mulle vähän sellaista, että keväällä tehdään paljon juttuja ja nyt sitten ne jutut, mitä tänä keväänä tehtiin, oli uusia biisejä. Että viime vuoden lopulla mä vähän kyselin eri paikoista, erinäisistä salaisista paikoista, ja tämä en saa vielä kertoa, vähän yhteistyökumppaneita, biisinkirjoittajia nyt sitten tuohon, ja sitten sieltä tarttui muutama aika hyvä mukaan, ja sitten kaikille aikataulu sopi, niin ne sitten vaan runnottiin tuohon ekaan puoleen vuoteen, että nyt tehdään biisejä, piste, ja sitten tehtiin. Kertoisitko vähän tuosta sun luovasta prosessista, että miten niitä biisejä sitten tehdään? No nyt itse asiassa tälle levylle me ollaan tehty nyt aika paljon ihan siis etänä
että joku idis, ja sitten onko se sitten joku melodiapätkä tai sointupätkä tai joku, ja sitten vaan mulla on Dropbox-kansiot jaetut kaikkien yhteistyökumppaneiden kanssa, ja sitten niitä on lähdetty sitä kautta vähän purkamaan. Et toisilta, että hyvin erityyppisiä niin kun on ollut näitä tyylejä näillä ihmisillä, että osalta on tullut heti vähän niin kuin valmiimpaa ideaa ja sitten joskus on lähdetty ihan vaan just jostain pikkupätkästä, että mitenköhän tämä tästä jatkuisi ja vähän semmoista pallottelua. Joo, entäs toi tekstipuoli, että syntyykö nuo tekstit niin kuin ennenkin vai onko tämä musiikkipuoli jotenkin niin kuin muuttanut sitä kirjoittamista? No siis on se vähän sen, että kyllä tekstejä tulee niin kuin ihan samaan tapaan kuin ennenkin ja mä oon pyrkinyt just julkaisemaan ihan samaan tyyliin niitäkin, mutta nyt tällä levyllä niin tulee kaksi sellaistakin kappaletta, joihin on ihan niin kuin, että se teksti ei ole ollut aikaisemmin olemassa, vaan mä oon ihan oikeasti vaan tehnyt sen siinä biisin tekohetkessä. Sen lyriikankin se oli niin kuin uusi juttu, mitä en ole aikaisemmin tehnyt. Että se oli ihan jännittävä kokeilla myös. Jos puhutaan tuosta tulevasta levystä, niin mistä siihen on noi inspiksen aiheet löytynyt niin kuin musiikkiin ja teksteihin? Aika paljon erilaisia juttujahan siellä on, että niissä biiseissä on vähän niin kuin ehkä semmoisia teemoja, ehkä eri tunteista, joita on lähdetty sanottamaan, tai sitten niin kuin tulee mulla joskus teksteihin niin kuin tulee joku ajatus jostain, vaikka elokuvasta tai jostain tämmöisestä, että mä pyrin samaistumaan siihen johonkin henkilöön siinä, ja sitten tulee tavallaan sen tarinasta semmoinen oma versio ja kaikkea tällaista. Ja onhan siellä sitten jotain tämmöisiä päiväkirjallisiakin juttuja osaa, että ihan omista jutuista ja omista kokemuksista. Mutta ehkä niin kuin ehkä se tunnepuoli on siinä se pääjuttu, että niitä mä pyrin aina sanottamaan. Riokan on myös aika visuaalinen projekti, niin miten sun mielessä tämä musiikki nivoutuu yhteen ton visuaalisen puolen kanssa? No joo, että kyllä me ollaan yritetty miettiä, että niissä olisi niin kuin joku järki tavallaan, että menee yksi yhteen niiden ehkä sen lyriikan aiheiden kanssa justiin. Että se on niinku kuitenkin siinä se pääidea, kantava voima, just se, että se lyriikan sanoma tulee sieltä esiin. Ja joo, että me nyt ollaan tuon Parkkosen Mikon kanssa aika paljon tehty yhteistyötä noiden visuaalisten puolten kanssa, että siitä on aika hyvin löytynyt kyllä semmoinen yhteinen sävel aiheeseen, että sitten jos mä keksin jotain tyhmää, niin sitten se onkin sen mielestä tosi hyvä idea, ja sitten me tehdään kaikkea tyhmää, joka sitten lopulta on tosi hienon näköistä. Mua kiinnostaa tosi paljon projektit ja bändit, jotka on niinku aloittanut nyt vähän niinku tähän korona-aikaan, ja sunkin eka EP tuli tänä vuonna ulos, niin tätä on ehkä vähän vaikea nyt itse analysoida, mutta millainen fiilis sulla on, että onko tämä aika, niinku, aika vaikuttanut Riokaniin alkutaipaleeseen? No siis onhan se jonkun verran silleen, että asiat on tehty hyvin eri tavalla, että asiat olisi varmaan tehty hyvin eri tavalla, jos ei olisi ollut tätä. Että jotenkin toisaalta sitten on tuntunut ehkä jopa helpommalta ottaa yhteyttä tai tehdä niin kuin etänä näitä asioita. Että kun mullakin niin kuin ehkä se kirjoittaminen ja netin kautta yhteydenpito on semmoinen helpompi tapa ilmaista itseä, niin siinä mielessä niin kuin voi olla, että näin hauskoja ja isoja juttuja ei olisi edes tapahtunut, jos ei olisi ollut tällaista erikoistilannetta.